Moi, mun nimi on Benjamin Feiring ja mä oon tässä... mikä sun nimi oli? Mira-Veera Auer. Mira-Veera Auer, joo. Vasemmistoliiton edustaja. Joo, kyllä mä oon. Nyt kun sulla oli äsken yksi haastattelu tässä tämän pikkutytön kanssa, sä sanoit, että sä harrastat kamppailua ja tätä hapkidoa. Itse siis kun mä harrastan myös kamppailua, yksi juttu mitä on ollut niinku aiheena tää monesti on ollut se, että pitäisikö itsepuolustusta sun mielestä opettaa koulussa? Miksei? Sehän on tosi hauskaa, se opettaa kaikkea niin kuin ketteryyttä ja liikunnallisuutta ja se on ryhmälajina tosi kivaa, koska siinä ei ole niin kuin ideana kuitenkaan se, että niin kuin hyökätään ketään vastaan, vaan että puolustaudutaan, niin joo. Okei, ja sitten myös se, että jos koulupäivässä nuorille saisi vaikuttaa, että pitäisikö koulupäivän olla pidempi vai lyhyempi sun mielestä kuin mitä se on nyt? No tietenkin riippuu vähän, että minkä luokan koulupäivä, että missä, mutta jos on, niin kuin menee tolkuttoman pitkäksi, niin kyllä mielemmän lyhentää. Että kyllä tutkimuksetkin sanoo, että niin kuin tulokset ei parane sillä, että pidennetään niin kuin penkillä istumista, mutta niin kuin erityyppisiä malleja voisi olla kyllä. Alright, ja jos jotain ainetta koulussa pitäisi opettaa enemmän nuorille, niin kuin vaan perusainetta tai joku ihan uusi aine, niin mikä se olisi? Mitä niin kuin nuorten pitäisi oppia enemmän? No ehkä kielet on aika tärkeä nykyään, että olisi mahdollisuus vähän enemmän ja aiemmin alkaa opiskella erilaisia kieliä. Mä luulen, että se voisi olla hyvä. Mitä kaikkia kieliä sä opiskelet koulussa? Mä oon opiskellut ruotsia, englantia, suomea tietysti, espanjaa ja vähän ranskaa. Kiitos paljon. Kiitos. Yes.